Hyvät ystävät siellä kaikkialla Suomessa. Me ollaan kokoonnuttu tänä aamuna tänne Helsingin rautatieasemalle avaamaan Suomen suurin eurovaalikampanja. Ja miksi rautatieasemalle? Sen takia, että tästä lähdetään kestävän kasvun tiellä kaikkialle Suomeen. Mulla on tänä aamuna iso viesti siitä, että Eurooppa palaa, mutta meillä on mahdollisuus. Eurooppa palaa, koska meillä ei käytännössä kohta enää ole viljelykelpoista tilaa Euroopassa, jos me ei oteta ilmastonmuutosta tosissaan. Ja se on mun numero 1 viesti, koska jos ei tätä numero 1 viestiä oteta tosissaan, mun ei tarvi näitä 2 muuta viestiä enää kertoa. Numero 2. Euroopassa on sota. Me ollaan tänä aamuna laitettu ulos tiedote siitä, että Ukrainassa ilmatila tulee sulkea. Mä oon itse reservin kersantti ilmavoimista ja mulle se, että mä oon saanut palvella Suomen itärajalla, on ollut valtavan suuri kunnia yli 20 vuotta sitten. Me puhun tästä asiasta sen takia, että mulle Ukrainan raja on Euroopan rajaa, Suomen raja on Euroopan rajaa ja me kaikki haluamme puolustaa Euroopassa rauhaa. Ei ainoastaan puolustaa, vaan varmistaa sen, että Ukraina voittaa tämän sodan. Ja siihen tarvitaan tällä hetkellä radikaalia toimia Natolta ja meiltä kaikilta eurooppalaisilta sotilailta ja meiltä kaikilta eurooppalaisilta äänestäjiltä. Ukrainan ilmatilan sulkeminen tarkoittaa käytännössä sitä, että me länsiliittolaiset, NATO-maat, valvomme Ukrainan ilmatilaa. Meidän pitää varmistaa, että Ukraina voi totta kai siellä omia dronejaan lennättää, mutta venäläisiä koneita siihen ilmatilaan ei enää saa tulla. Siviiliuhrien määrä on aivan liian korkea tällä hetkellä. Eli Euroopassa seuraava iso tehtävä sen sammuttamisen lisäksi on Ukrainan sodan lopettaminen. Ja 3. asia on talous. Koska me ei voiteta Ukrainassa sotaa. Me ei saada sitä ilmastonmuutosta hillittyä, jos meillä ei käytännössä ole siihen varaa. Ja sen takia tämän kampanjan 3. tärkeä teema on talous. Ja talous markkinaehtoisesti. Koska minä olen markkinatalouden ja vapaan sellaisen puolustaja. En niiden eurotukien, en niiden koronatukien, en niiden sen veden, mikä kannetaan sinne kaivoon, vaan meidän tehtävä on rakentaa se kaivo, mistä se kestävä kasvu syntyy. Ja sen takia mä haluan muuttaa Euroopan unionin järjestelmän niin, että me tukeudutaan enemmän lainaperusteiseen EU-rahoitukseen. Miten se tehdään? Meillä käytännössä jo nyt on Euroopan investointirahasto, ja kun sinne laitetaan 1 euro, se vivuttaa yksityiseltä sektorilta hyvillä eurooppalaisilla ohjelmilla, hyvillä eurooppalaisilla projekteilla 17-18-kertaisesti tunnetusti rahaa niihin projekteihin, mitkä oikeasti lentävät markkinaehtoisesti. Ja ne tuovat sitä kilpailukykyä, kasvua, yrittäjyyttä ja työpaikkoja Eurooppaan. Ei se kannettu vesi siellä kaivossa. Meidän pitää muuttaa Euroopan unionin budjetti niin, että sillä rahoitetaan oikeasti elinkeinotoimintaa, mikä kannattaa lainaperusteisesti. Ja tämä on yksi iso teema tässä kampanjassa. Ilmasto, turvallisuus ja talous. Ne on niitä asioita, mitä kannattaa tehdä EU-tasolla. Koulutuspolitiikka, sosiaalipolitiikka, veropolitiikka kuuluvat tänne meille Suomeen lähellä päätettäväksi. Ja sitten multa kysytään, että no Aura, tässä on sun 3 isoa teemaa, mutta miten sinä muutat sitten sen Orbanin? Joka ikisessä keskustelussa, miten sitten se Orban? Miettikää kuinka paljon Vornanen ja Orban vie ilmatilaa meidän Euroopan unionin keskustelulta. Me muutetaan se niin, että meillä tällä hetkellä 80% Euroopan unionin päätöksenteosta on määräenemmistöpäätöksiä, mutta se 20% saa sitä ilmatilaa mediassa jatkuvasti. Ja kun päätetään sanktioista Venäjälle,
kun päätetään isoista ihmisoikeuskysymyksistä, miten EU niihin reagoi, tai kun päätetään tuesta Ukrainalle, niin näissä pitää siirtyä niihin määräenemmistöpäätöksiin. Eli suomeksi sanottuna suurin osa jäsenmaista päättää, miten tämä tehdään. Ei Orban voi jarruttaa sitä, vaan suurin osa jäsenmaista sen päättää. Ja tämä on semmoinen iso asia, mitä me halutaan muuttaa järkevämmässä Euroopan unionissa. Tämän kampanjan iso teema on se, että meillä on vahva asiantuntijuus. Vahva asiantuntijuus. Suomalaiset yritykset ja elinkeinoelämä sekä se ilmasto vaativat ihmisiä, ketkä pystyvät ensimmäisestä päivästä lähtien tekemään töitä Brysselissä teidän, minun, meidän lasten tulevaisuuden eteen. Se vaatii osaamista, se vaatii kielitaitoa, se vaatii sitä, että tiedetään, miten politiikkaa tehdään, ja se vaatii sitä rohkeutta tehdä sitä ensimmäisestä päivästä lähtien. Ja meillä se duuni alkaa 10.6. vaalien jälkeen, koska me tullaan ykkösenä maaliin tänä keväänä. Ja tällä tiimillä. Meidän iso sanoma on se, että järkevämpi EU tarkoittaa sitä, että vähemmän sääntelyä, järkevämpää sääntelyä, jotta yritykset voivat kasvaa, jotta se uusi meta ei ainoastaan voi syntyä Euroopan unionissa, vaan se voi kasvaa täällä. Ja tästä me lähdetään koko Suomeen kestävästi raiteita pitkin kiertämään ja 9.6. sitten otetaan palkinto maaliin, mutta sitä ennen tehdään kovaa duunia. Meillä on täällä tänä aamuna Suomen parhaan tiimin, kuuman kahvin ja flyereiden lisäksi väkevää aurasinappia. Napatkaa aurasinappia mukaan kaikkialle Suomeen. Ja yksi semmoinen, mistä meidän tiimi on aina ollut tunnettu, on se, että meidän tiimissä on paras mahdollinen henki. Ja mä oon saanut viimeisen 10 vuoden aikana omista tiimistäni ne parhaimmat ystävät. Ja se kertoo sen, kuinka paljon ihmiset uskoo oikeasti tähän yhteiseen Eurooppaan, parempaan Euroopan unionin, järkevämpään Euroopan unioniin. Ja kyllä, EU-asiat kiinnostavat, kun niistä puhutaan kiinnostavasti ja rohkeasti ja aina välillä vähän väkevästikin. Tästä seuraavaksi yleisöä tulee lämmittelemään sitten pääministeri Petteri Orpo. No niin, hyvää huomenta kaikki ja erityisesti Auralle hyvää huomenta ja tsemppiä 5 viikkoa jäljellä. Ja on ollut ilo katsoa, miten sä oot tehnyt hymyssä suin hienoa kampanjaa. Ja voisiko sitä tehdä paremmalla tuotteella kuin väkevällä Auran sinapilla. Aura on tehnyt pitkän työn jo EU-asioiden parissa, työskennellyt komissiossa ja monissa tehtävissä nyt omassa eduskunnassa suuren valiokunnan jäsenenä todella perehtynyt asioihin. Me tarvitaan Auran kaltaisia osaajia ja on ihan mahtava nähdä, että täällä niin monella on kampanja takit päällä ja olette tekemässä kampanjaa. Tehdään tästä yhdessä tosi hyvä. Tehdään Auran eteen töitä, mutta samalla koko meidän kokoomuksen joukkueen eteen töitä, jolla me voitetaan jälleen kerran yhdet vaalit. Iso kiitos. Tässä se lähtee väkevällä aurasinapilla. Kiitos, Petteri. No niin, ja sitten ohjelma jatkuu Suomen varmasti arvostetuimmalla kansanedustajalla täältä Helsingistä, mutta täytyy sanoa, että tämän kansanedustajan tuntee aivan kaikki suomalaiset. Mien seisoisi tässä ilman häntä, koska vuonna 2008 oltiin Eurooppa-päivän vastaanotolla ja olin innokkaana Blue Book-harjoittelijana Euroopan parlamentin tiedotustoimistossa ja näin tilaisuuteni tulleen ja menin vetäisemään Ben Zyskowiczta hihasta ja sanomaan, että Ben, musta tulee joku päivä teidän meppi. Ja Ben sanoi, että selvä juttu, ei muuta kuin sitä kohti sitten. Ja sen takia mies seison tänään tässä ja toivottavasti sitten 10.6. Tuolla takaisin Brysselissä. Ben, minä arvostan sinulta ennen kaikkea siitä, mistä minä olen saanut tänä aamuna kiitosta, siitä substanssiosaamisesta. Siitä asiaosaamisesta, koska me tarvitaan poliitikkoja enemmän, ketkä osaa ne asiat. Mutta sen lisäksi on iso asia, mikä ihmisellä on, niin sillä on pilke silmäkulmassa ja sydämen sivistystä. Sen lisäksi, että Ben on piinkova poliitikko ja raudanluja tiimipelaaja kokoomuksessa, mutta hän osaa tehdä sitä myös aina pilke silmäkulmassa. Ben, ole hyvä. Kiitos Aura Salla, ehdokkaamme Euroopan parlamenttiin. Aura, kun tuossa puhui niin kauniisti minusta, niin mietin, että minäkö tässä olen ehdokkaana, mutta kyllä se on Aura Salla, joka on ehdolla Euroopan parlamenttiin.
jokainen, joka eilen näki A-studion, ei voinut olla vakuuttumatta Auran osaamisesta, asiantuntemuksesta Euroopan unionin asioissa. Ei voinut olla vakuuttumatta. Jokainen vakuuttui siitä, että tässä meillä on ehdokas, joka tuntee Euroopan unionin asiat, jolla on kokemusta, näkemystä. Jokainen vakuuttui myös siitä, että Aura Salla on ihminen, joka pystyy hyvin tuomaan näkemyksiä esiin, kommunikoimaan, viestimään. Mä sanon, että eilinen Aura Sallan esiintyminen A-studiossa vähän niin kuin räjäytti potin. Aura Salla on juuri sellainen suomalainen meppi sinne yhteen yli 700 Euroopan parlamentin jäsenestä, joka juuri tällä valtavalla tietämyksellään asioista, verkostoillaan, kyvyllään esittää asiat useilla kielillä, on juuri sellainen meppi, mitä Suomi 15 meppiä sinne tarvitsee. Ei vetäydy omaan nurkkaansa, vaan todellakin on siellä edistämässä asioita, jotka ovat Suomelle ja suomalaisille tärkeitä. Aura Salla puhui eilen myös Ukrainasta. Aura Sallan vahvat näkemykset Ukrainan ja Ukrainan kansan puolesta ovat yksi hyvä syy tukea Aura Sallaa Euroopan parlamentin vaaleissa. Syitä on valtavasti monia muitakin, koska Aura Salla todella tuntee Euroopan unionin päätöksenteon ja siellä esillä olevat asiat. Eilisen jälkeen luulen, että Auran tukiryhmään on satoja uusia ihmisiä jo tullut ja lisää tulee. Semmoinen korjaus, kun Aura muisteli meidän ensimmäistä kohtaamista. Mikä vuosi se oli? Eli lähes 20 vuotta sitten semmoisissa Euroopan edustuston pippaloissa Espalla, niin Aura muisteli, että hän tuli nykiin mua hihasta. Mä taas muistelin, että mä menin Auralta kysymään, että kukakohan sä oot, ja siitä tämä yhteistyö lähti. Joka tapauksessa se jatkuu nyt niin, että ollaan mukana tekemässä Aura Sallasta Euroopan parlamentin jäsentä. Menestystä kampanjaan, Aura. Valtavan iso kiitos, että tulit tänä aamuna mukaan. Ja tuu mukaan meidän tiimiin. Olisi ihan mahtava saada just sut mukaan aurasalla.eu. Sieltä löytyy kaikki yhteystiedot. Meillä on satoja ja satoja ihmisiä ympäri Suomen mukana ja me halutaan just sut mukaan myös meidän tiimiin järkevämmän Euroopan unionin puolesta.